Mä löysin Health Clinicin selällessäni eri klinikoita netissä ja sain todella hyvän kuvan nettisivuista ja klinikasta ylipäätään, niin päätin sitten ottaa suoraan yhteyttä heihin. Mä valitsin Health Clinicin, koska mä olin saanut todella hyvän ja asiallisen kuvan klinikasta ja olin myöskin kuullut todella hyviä suosituksia leikkaavasta kirurgista Simmosta. Mä otin suoraan yhteyttä Health Clinicin asiakaspalvelun kautta ja sitten sieltä sovittiin konsultaatioaika tänne Helsinkiin Doktagonin lääkärikeskukseen. Mä vakuutuin leikkaukseen menemisestä ensimmäisen konsultaation jälkeen, kun sain erittäin turvallisen ja ammattitaitoisen kuvan leikkaavasta kirurgista ja myöskin sen jälkeen, kun olin käynyt pitkään keskustelua asiakaspalvelun kanssa ja saanut todella hyvin vastauksia kaikkiin mua mietityttäviin kysymyksiin. Mä valmistauduin leikkaukseen ihan edellisenä päivänä, koska tiesin, että Tallinna on tosi lähellä, sinne ei tarvitse ottaa paljon tavaraa mukaan ja myöskin pakkasin siis mukaan ihan perusmeikit ja muutamia alusvaatteita totta kai ja mä otin myöskin kaverin mukaan reissuun, joka sitten auttoi mua mun kassini kanssa. Health Clinicin palveluihin ja leikkaushintaan kuului matkat Tallinnaan ja takaisin ja myöskin meidät tultiin poimimaan satamasta ja kuljetettiin sinne klinikalle ja klinikalta saatiin myöskin taksikortti, jolla päästiin sitten takaisin satamaan seuraavana päivänä ja tosiaan klinikalla päästiin sitten olemaan myöskin yötä todella tasokkaassa huoneessa. Leikkauksen jälkeen mä olin ihan älyttömän onnellinen ja purskahdin onnen kyyneliin, koska mä olin niin onnellinen leikkaustuloksesta ja myöskin päällimmäiset tunteet seuraavana aamuna oli ilo ja onni, koska tää leikkaus oli sellainen, mitä olin odottanut tosi pitkään ja sain vihdoin sen, mitä halusinkin ja olin todella onnellinen. Toipuminen leikkauksesta sujui todella hyvin, ei ole ollut hirveästi mitään komplikaatioita, että jonkun verran oli hengenahdistusta implanttien takia, mutta muuta komplikaatioita parantumisessa ei ole ollut. Että todella hyvin on pärjäillyt ja pääsin ihan normaaliin arkeen todella nopeasti leikkauksen jälkeen. Kyllä mä ehdottomasti suosittelisin leikkausta ihmisille ja ystävilleni, jotka harkitsee rintojen leikkausta, koska mulle tää on ollut todella iso juttu mun itsetunnolle ja itsevarmuudelle, niin jos joku mun tuttavistani harkitsisi rintaleikkausta, niin kyllä mä ehdottomasti sitä suosittelisin. Leikkauksen jälkeen mun itsevarmuus ja itsetunto on kohonnut huomattavasti, että rinnat ennen leikkausta aiheutti mulle todella paljon epävarmuutta ja sellaista huonoa fiilistä omaa kroppaa kohden, joten se, että itsetunto ja itsevarmuus on kohonnut leikkauksen jälkeen, niin kyllä se näkyy yleisessä hyvinvoinnissa. Olen ollut todella tyytyväinen mun kokemukseeni The Health Clinicin kanssa ja suosittelisin ehdottomasti The Health Clinicia kaikille, jotka rintaleikkausta harkitsee.